Ja siinä on sitten tuo välierien hyppyjärjestys ja meidän Suomen 22-vuotias Iira Laatunen on mukana kisassa. Ja hänhän hyppää ensimmäisenä, koska on tuossa käännetyssä järjestyksessä. Ja siinä Iira Laatunen. Se on sisäänpäin 2,5 volttia taittaen tuo Iiran ensimmäinen hyppy. Siinä on 2,8 vaikeusastekerroin. Pitkä keskittyminen. Ai valitettavasti sekään ei auta. Iso roiske tulee tuolta ja ei saa Iira sellaista veteen tuloa kuin olisi halunnut. Oikein hyvät ojennukset. Pikkuisen kiire kuitenkin tulee. Ajai neljä puolikkaita jää sinne ja viitonen voimaan. 39,2 pistettä. Se on pettymys tietenkin, mutta hyvää kokemusta tässä tulee. Katrina Young hyppää tuon sisäänpäin hyppönsä 3,5 kierteellä, voltilla kerien. Eli sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Ja vähän on roiskeita hänelläkin, jos Iira sai 4,5, niin ei tästä nyt paljon parempaa voi tulla yhdysvaltalaiskilpailijallekaan. Olipa roiskeinen tuokin veteen tulee. No viitosta, pikkusen parempi kuin Iira. 48 pistettä Iiralle tuli siis 39,2. Elena Riedel, venäläishyppääjä, sisäänpäin 1,5 volttia taittaen. Sehän on niin helppo hyppy, että siinä on kerroin vain tasan 2. Harvoin nähdään näin helppoa hyppyä täällä kansainvälisessä kilpailussa muuta kuin noissa parikilpailussa, jossa se on pakollista nuo kakkosen hypyt. Totta kai 7 arvoisia tuomaripisteitä, mutta jää 43 pisteeseen. Ikävä kyllä ohittaa Iira Laatusen silti, vaikka oli noin helppo. Ja sitten Paola Espinosa eteenpäin 3,5 volttia. Onpas... Ei ollut hyvä. Ei ollut hyvä. Nyt on aloitettu tämä kilpailu nyt yllättävän vaatimattomasti. Paola Espinosakin on todella kovan luokan kilpailija, mutta eipä aloita hänkään hyvin. Kaikki hypyt ovat olleet vähän sinne päin. Ei tuollaista edes 7 hyppyä ole vielä nähty. Ei sellainen, ei lähellekään ole tämäkään. Viittä. Hymyt sieltä tulee kuitenkin Paolalta vielä. Tuonkin epäonnistumisen jälkeen. Marisa Daniela Diaz Prieto, koko nimi, Meksikosta eteenpäin 3,5 volttia. Taittaen sama hyppy kuin Paola Espinosalla ja tekee sen kyllä paremmin. Espinosalle 46,5 pistettä. Voi tulla... No tulee ainakin 50 pistettä, se on selvä, mutta tuleeko 60 pistettä, se on se kysymys. Ehkä ei tuon veteen tulon roiskeisuuden. No, lähes 58,5 pistettä ykköseksi tähän mennessä näiden 4 hyppääjän jälkeen. Ja sehän ei ole yllätys, koska nuo hypyt eivät ole tähän mennessä olleet hyviä. Ja sitten Laura Ryan hyppää yhdysvaltalainen käsiltä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä, 3,2 kerrointa. Se on ihan, sanotaanko niin, että nyt lähestytään niitä hyviä hyppyjä. Ei sekään vielä ollut ei semmoinen pikkunätti hyppy, mutta ei sitä seiskaa enempää varmasti tule. No, ei tule kuin yksi seiska ja sekin pyyhkiytyy yli, kun kuutospuolikkaat ja kuutonen jää voimaan. Tracy Tukiet. Malesiasta eteenpäin 3,5 volttia taittaen. 3 tasan kerrointa. Se on oikein hyvä hyppy nyt tässä ensimmäisen kierroksen vaatimattomassa sarjassa. Tästä nyt pitää tulla jo seiskoja. Hyvät ojennukset ja veteen tulokin on hyvä. Siinähän ei ole kuin 3 tasan kerrointa, mutta oikein hyvä hyppy. No, vielä pikkuinen roiske, mutta ei ollenkaan niin paha kuin aikaisemmilla. Ja 67,5 pistettä sieltä tuli. Felicitas Lenz Saksasta on seuraava hyppääjä. Hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittaen. Siinä on 2,8 kerrointa, eli ei niitä vaikeimpia hyppyjä. Vähän samaa linjaa kuin tähän astisissa hypyissä, tuskin tästä seiskaa tulee. Jalat siinä vähän hajoavat, mutta ne hajoavat sivusuunnassa tuosta ojennuksesta ja tuolta sivusta päinhän nuo tuomarit katsovat, niin siitä ei ehkä kauheasti päästä vähentämään. Se ei näy tuomareille. 6,5 jää 3 kertaa voimaan. Sitten Australian Jocelyn Burnett hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittaen 2,9 kerrointa. Eikä onnistu sekään. Voi voi, ei ole kyllä kovin korkeatasoiseksi nyt noussut tämä välierän ensimmäinen kierros. Viitosta 5 puolta jää vain voimaan, alle 45 pistettä ja siitä huolimatta Iira Laatusen 39,2 on edelleen se kierroksen valitettavasti huonoin. Julia Koltunova, suuri voittajasuosikki, mutta nyt edetään vasta tietysti välierävaihetta, mutta itse loi mikä hyppy. No niin, nyt nähdään sellainen hyppy, kun olisi suonut nähtävän jo useampaan kertaan. Onpas ollut Julia Koltunovalla kyllä tuo käsi teipattu vahvasti. Se on tuota kinesioteippiä kyllä, missä tuota lihastuntumaa, mutta kyllä siellä ilmiselvästi jotain ongelmaa on. Sehän nyt ei ole yli 75 pistettä ja kirkkaasti johtoon. Ja sitten vielä Ni Chen. Siitä tulee tuo taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Ai kun hajoaa jalat tuossa ilmalennon aikana. Ojennuksesta ei tule missään tapauksessa kahdeksikkoja tästä. Kaikki muuten aika hyvää tai oikeinkin hyvää. Veteen tulohan on hieno, mutta katsokaapa tuossa kohtaa tuo ojennus. Se täytyy näkyä tuomareiden pisteissä. Ei voi tulla kasia tästä, vaikka veteen tulo on noin hyvä. No on siellä 2 kasia, mutta ne pyyhkiytyvät korkeimpina pisteinä ylös ja 70 yli ja 72 pistettä jää voimaan. Ja toinen kiinalainen Xia Yuhua. Juha Chi, hän tuo tietysti on noin, jos oikeasti nimi ensiksi etunimi sanotaan, ja eteenpäin 3,5 volttia taittain oli se hyppy ja siitä tulee kaseja varmasti. Kyllä tuo on sitä taattua kiinalaista laatua, mutta tuleeko sitten 75-95, joka on Julia Koltunovan johtopisteet? Ei tule, 73,50 ja 2. menee Xia. Siinä on 3 kilpailijaa, jotka ovat päässeet yli 70 pisteen, eikä mitään yllätystä siinä. 2 kiinalaista ja Julia Koltunova. Iira Laatunen valitettavasti viimeisenä ensimmäisen hypyn jälkeen. Toisen kierroksen aloittaa Iira, eteenpäin 3,5 volttia kerien. Siinä on 2,7 kerrointa. Eikä onnistu veteen tulo siinäkään, ikävä kyllä. Tuossa ponnistusvaiheessa on jotain pientä häikkää jo. Se lähtee vinoon tuo hyppy. Veteen tulo on sitten toinen ongelma, viittä puolta. Parempi hyppy kuin ensimmäinen, mutta aavistuksen verran vain. Mutta erinomaisen hyvää kokemusta Iira Laatunen näistä universiadeista hakee ja saa. Se on kova kansainvälinen kilpailu. Ja Katrina Young hyppää tuon saman hypyn, jonka Iira, mutta taittain. Ja se onkin jo 3 tasan kertoiminen. Jos Iira sai 5, niin ei tästä nyt 5 ja 5,5, niin ei tästä nyt paljon parempaa voi tulla. Ainoa on... onni Katrina Youngin kannalta on se, että hänellä on vaikeampi hyppy ja kerroin on isompi kuin Iiran hypyssä. No 5,5 tulee kaikilta jää voimaan ja alle 50 pisteen jää myös Katrina Young. Ja sitten nuori Elena Riedel, ei ole niin perusvenäläinen nimi, eli tässäkin 2,7 hyppy on tuo ulospäin 2,5 volttia kerien. Ihan siisti hyppy kylläkin, erittäinkin siisti. Siitä ei paljon virheitä löydy, mutta tosiaan niin kuin sanottu, helppo hyppy, hyvä ponnistusvaihe, hyvät ojennukset ja loistava veteen tulo. Tästä on pakko tulla kaseja. Tulee muuten 8,5 voimaan. Pari 9, mutta ne pyyhkiytyvät yli. Olipa hieno hyppy Venäjän Rideliltä. Erittäin hieno pistemäärä noin pienen kertoimen hypystä, vaikeusaste kertoimen hypystä. Sitten on Paola Espinosa, jolla ei ollut ensimmäisellä kierroksella oikein onni matkassaan, nyt sitten taaksepäin 3,5 volttia kerien, 3,3 vaikeusastetta. Nyt olisi todella vaikea hyppy, jos siinä onnistuu, niin Espinosa nousee takaisin. Taistelu hyvistä paikoista ja nousee. Nyt on mielenkiintoista, mitä tulee pisteitä tuomareilta, mutta ei siinä isoja virheitä ole. 7,5, 8. Hyvinkin voi odottaa Paola Espinosalle. 3,3 kerrointa ja se auttaisi. Ja 8 jäävät voimaan. Melkein 80 pistettä ja edellisenkin hypyn jälkeen Paola hymyili, mutta nyt se hymy on paljon vapautuneempi. Edellisen kierroksen jälkeinen 46,5 pistettä vaihtuu 79,2 pistettä tästä ja Espinosa on taistelussa jälleen paremmin mukana. tässä vaiheessa sitten, kun käsin seisontaan nousemassa siellä seuraava hyppääjä, niin tässä hypyssä on tuo käsin seisontaan nousu vaikea, koska Diaz Prieto joutuu tosi... No kyllä se rauhoittuu tuo käsin seisonta ja Diaz 3,3 on kerrointa. Ei ole niin hyvä hyppy kuin Espinosan saman vaikeusasteen eri hypystä. Siinä tulee heti lähtövaiheessa tuo ojennusvirhe, mutta ei missään tapauksessa huono hyppy. Tuleeko? Tulee seiskoja. Kaikki kolme tuomaripistettä, jotka jäävät voimaan, ovat seiskoja. Se tietää 69,3 pistettä Diaz Prietolle. Sitten tullaan Malesian Tukiet vuoroon ja joutuu ehkä vähän näköjään odottelemaan ja sisäänpäin 3,5 volttia. Kerien on hänen hyppynsä. Oliko siellä joku tulostauluongelma, että joutui vähän odottelemaan, mutta nyt sitten pyyhe paikalleen ja Tracy Vivien Tukiet hyppyvuoron. Hyppäsi ensimmäisen hyppynsä hienosti, oli 4. ensimmäisen kierroksen jälkeen, sai 67,5 pistettä, nyt on 3,2 vaikeusastetta tässä tosiaan sisäänpäin, 3,5 volttia kerien hypyssä. Ai, nyt ei tule kyllä lähellekään yhtä hyviä pisteitä. Nyt on sitten tosi vaatimaton ja mitenkä hyppää noin vinoon. Hän hyppää taaksepäin ja vielä sivulle ja siinäpä nuo isoimmat ongelmat ovat ja ne näkyvät sitten viimeistään tuossa veteen tulossa konkreettisesti ja vain nelosia. 4 puolta ja voi. Ensimmäisen kierroksen 4. sija kyllä tippuu nyt tuntuvasti tämän hypyn takia. Felicitas Lenz Saksasta seuraavana. Eteenpäin 3,5 volttia taittaen. 3 tasan kerrointa. Pikkusievä hyppy, jossa on vähän virheitä, eli selkeimmin nähtävä on tuo roiskeinen veteen tulo. Ja siinä on pikkuisen jalatkin irti toisistaan. Ehtii kyllä tehdä hyppynsä hyvin, mutta silti roiskeita on ja 6,5 on keskiarvoisesti tuo hypyn arvosana. Jocelyn Burnett myös käsin seisonnasta taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä. Se on 3,2 vaikeusasteinen vaikea hyppy, jonka selvittää Burnett suhteellisen hyvin. Kyllä siitä seiskoja voi tulla, jos noin ensivaikutelman... No, siinä vähän tulee heti ojennusvirheitä ja onhan tuo roiskeinen kovasti tuo. No, kyllä siinä 7 saa tietysti aika tiukassa saattaa olla. Vedetään sen verran takaisin, kun nyt hidastuskuvasta noita virheitä näkee selkeämmin. No, 1,7 jää voimaan ja 2,6,5. Julia Koltunova on seuraavana hyppyvuorossa. Hänhän johtaa avauskierroksen jälkeen komeasti yli 75 pisteen hypyllä ja vaikeusaste vain nousee tässä taaksepäin 3,5 volttia. Kerien hypyssä 3,3. Koltunovalla on ylivoimaisesti vaikein ohjelma ja oi miten hieno hyppy on sekin. No, kyllähän siinä tietysti ei kyllä tuo pikkuisen nyt kun taas pääsee katsomaan, niin tuo hyppy ei suuntaudu oikein ja onhan tuo roiskeinen veteen tulo. Vedetään taas ensivaikutelmaa sen verran takaisin, että on siinä paljon eroa tuohon ensimmäisen kierroksen hyppyyn. Ja niin on paljon eroa myös tuomaripisteissä. Yli 60 pistettä kuitenkin Julia Koltunovalle, mutta selkeästi pieni epäonnistuminen, ei katastrofi, mutta pieni epäonnistuminen. Ja sitten kiinalaisista Chen Ni. Ni Chen, jälleen kun otetaan oikeinpäin nuo nimet, niin sisäänpäin 3,5 volttia kerien, siinä on 3,2 vaikeutta. Ei, nyt menee kyllä epäkiinalaisella tavalla ja siellä melkeinpä tunteitaan jo näyttää valmentajakin, koska on todella huolestuneen näköinen. Ei tule pisteitä tästä kyllä paljon. Se oli muuten lähellä tuota lautaakin siinä kolahtaa ja 4,5 jää vain ja oi, se on kyllä kiinalaisittain hyvin harvinainen hyppy. Toinen kiinalainen seuraavaksi Yuhua Xia. Kakkonen ensimmäisen kierroksen jälkeen. Nyt on sitten Julia Koltunovan ykköspaikka vaarassa. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Ei sekään onnistu. Ei, se on sellainen Julia Koltunovan tasoinen hyppy ja sehän ei riitä ykköspaikkaan, jos tuomareiden pisteet jäävät sinne kuutosen tuntumaa 5-6 väliin, jos jää, niin ei missään tapauksessa tule kärkeen. Ei tule. Kakkoseksi menee ja Julia Koltunovan heikko hyppy ei sitten suista häntä ykköspaikalta pois. 10 pistettä, 9,1 pistettä on edelleen Koltunovan johto. 2 kierroksen jälkeen, kun naisten välierää mennään. Siinä on 3 kierroksen jälkeinen ero ja siellä on yli 11,9 pistettä, kun tarkkoja ollaan tuo Julia Koltunovan ero. Ja Iira Laatunen on aika selkeästi viimeisenä tässä 12. Ja sitten 4. kierros alkaa. Iira Laatunen hyppää tämän 4. kierroksen hyppynsä taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Se on Iinan ylivoimaisesti. Tämä on 4. kierroksen hyppy, jossa minulla on listassa väärä hyppy. Katsotaan nyt. Siinä oli väärä tieto ruudussa. Kyllähän se oli tuo nimenomaan taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Iinalle sellainen pikkunätti hyppy, kyllä, 5,5 jää voimaan siitä ja 49,6 pistettä, kyllä näin on. Ei vieläkään sitten se 50 pisteen raja mennyt rikki. Katrina Young. Käsiltä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä 3,2. Tuli sellainen tunne, että hän putoaa vähän liian nopeasti. Tuosta hän ei saa työnnettyä käsillä oikeastaan minkäänlaista vauhtia ja siitä tulee vähän tuollainen putoavan, ei niinkään hypyn näköinen, vaan putoamisen näköinen kuutosta. Eli saa kuitenkin ihan mukavasti. Elena Riedel on seuraava. Eteenpäin 3,5 volttia. Taittain on tuo hyppy ja 3 tasan kerrointa. Siinä kyllä vähän tuo vartalohallinta jälleen karkaa ja veteen tulo on kaikkea muuta kuin täydellinen. Melkoinen pommi ja kyllä siitä aika lailla vähennetään. 5 puolta jää voimaan. Alle 50 jää tuo pistemäärä ja niinpä ei venäläiselle kyllä sijoitus parane tuosta. Hänhän oli 4. peräti 3 kierroksen jälkeen ja sitten tulee Paola Espinosa. Ensimmäisen kierroksen vaisun hypyn jälkeen hän on ollut hyvä, 5. jo kohonnut. Ja nyt nousee vielä 3,2 vaikeusasteinen hyppy oli tuo siis sisäänpäin 3,5 volttia kerje ja nyt voi tulla, no sanotaan nyt varmasti vähintään 7 alkavia, mutta ei tuosta 8 nyt varmaan liikaa ole. Annetaan kuitenkin tuomareiden tehdä työnsä. Kyllä, sieltä tulee jopa 8 puolikkaita. Pari kappaletta ne pyyhkiytyvät yli, 8 jäävät voimaan ja 76,8 pistettä. Ja se kyllä vie entisestään korkeammalle tässä välierässä Espinosaa. Sitten Marisa Diaz Prieto, joka on peräti 2. 3 kierroksen jälkeen. Ja nyt hän hyppää samaisen hypyn, jonka Espinosa äsken hyppäsi. Sisäänpäin 3,5 volttia keriin. Ai, mutta ei hyppää sitä ollenkaan niin hyvin kuin Espinosa. Ja nyt on kyllä vaikeuksia Diaz Prietolla pysyä tuossa kakkospaikalla, eikä varmaan tuo hypyn jälkeen kyllä pysykään. Espinosakin menee varmaan ohi. Kyllä, vain 44,8 pistettä. Yhdysvaltain Laura Ryan seuraavana. Hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia kerien, siinä on 3,1 kerrointa. Ei mitään isoa virhettä, mutta eipä paljon hohdokkuuttakaan. Pikkuinen kiire tulee tuossa loppuvaiheessa. 6 jää voimaan. 55,8 ja näyttää siltä, että Laura Ryan ei ole ihan tyytyväinen hyppyynsä. Ja sitten Tracy Tukiet Malesiasta, joka edellisellä kierroksella epäonnistui. Ja on 9. nyt ulospäin, 2,5 volttia kerien on hänen hyppynsä, 2,7 kerrointa, eli se on yksi helpoimmista, mutta sen selvittää tietysti sitten ihan mukavalla tavalla Tukiet. Ei ihan täydellinen veteen tulo, mutta ihan hyvä. Vino hyppää Tukietkin aika voimakkaasti ja tuo jalkojen levitys tuossa vaiheessa ei näy tuonne sivulla oleville tuomareille niin selkeästi kuin se näkyi tuosta edellisestä kuvakulmasta. 7 jäävät voimaan kuitenkin. Ja sitten Saksan Felicitas Lenz hyppää 4. kierroksen hyppynsä käsin seisonnasta. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä on 3,2 vaikeusasteen. Siinä edelleen näkyy väärät hypyt tuossa ruudussa neljännen kierroksen hyppyinä, niin siinä on kolmannen kierroksen hypyt, jotka saattavat vähän hämätä, mutta kyseessähän oli toki käsin seisonnasta lähtenyt hyppy. Ei tule 56 pistettä enempää ja Lenz oli 7. ennen tätä kierrosta ja ei se siitä nyt kovin paljon suuntaa jos toiseenkaan muutu tuon hypyn jälkeen. Jocelyn Burnett Australiasta seuraavana vuorossa. Burnett oli 3 kierroksen jälkeen 6. ja hän hyppää tällä kierroksella aika tyypillisen sisäänpäin 3,5 volttia kerien. On se 3,2 kiertoiminen hyppy. Vähän hajoaa ojennukset ja tulee kyllä roiskeinenkin veteen tulo. Vähän hitaat voltit siinä ja kuutosella niitä arvostellaan. Yksi antaa 4,5 eli kyllä tuo tuomareittenkin pisteskaala aika tavalla kyllä hajoaa. Ja sitten johtava Julia Koltunova, joka on johtanut siis ykköskierroksesta lähtien. Kakkoskierroksella pikkuisen säikäytti tuolla heikommalla hypyllään, mutta sen jälkeen on ollut hyvää tekemistä ja hänkin hyppää tuon sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Venäläinen siis Julia Koltunova. No se ei ollut paras Julian hyppy tässä, ei huonoinkaan, mutta ei sitä nyt seiskaa enempää paljon pysty lupaamaan. Sivusuuntaan matkustaa aika tavalla Julia, kun tuosta kuvakulmasta päästään näkemään, eikä ole ihan iloisimmillaan valmentajakaan. Ei tule 1,7 jää voimaan, 2,6. Kuutta pysyy ykkösenä. Vielä tässä vaiheessa toki siellä on Kiinan kaksikko vielä hyppäämättä, mutta kiinalaisilla nyt ei ole mitään ihan ihmeellinen päivä tänään ollut. 1 ison virheen on Xi tehnyt ja anteeksi Chen. Mutta nyt tulee ihan hyvä hyppy eteenpäin 3,5 volttia kerien. Taittain tietysti, niin kuin näette. Yksi 8, 2,7 puolikasta jää voimaa ja hyvät 69 pistettä. Ja sen nostaa varmaan osakkeita. Hänen yksi epäonnistunut hän on vienyt sen 8. tuon sijoituksen ennen tätä viimeistä edellistä kierrosta. Ja sitten Xia, joka on sentään 3. 3 kierroksen jälkeen. Hän hyppää taaksepäin 3,5 volttia kerien. Siinä on 3,3. Se on hänen vaikea hyppynsä koko sarjassa. Ja onhan se roiskeinen tuo veteen tulo, mutta ei se missään tapauksessa täysin epäonnistunut ole. Seiskat voi olla tiukassa kuitenkin. Kerähän on nätti, mutta tuo veteen tulo on aika heikko ja ei seiskaa. 5 ja 6,5 ja 7,5 välillä. 2,5 pistettä huonoimman ja parhaan arvioinnin välinen ero. Se on ehdottomasti liikaa. Koltunovan johto on vakuuttava tässä välierässä ja Iira Laatunen on 4 kierroksen jälkeen aika tukevasti sijalla 12. Ja sitten onkin jo 5. ja viimeisen kierroksen aika, koska naisethan hyppäävät 5 kierrosta ja Iira Laatunen siellä odottelee jo vuoroaan, että pääsisi hyppäämään tuon taaksepäin 2,5 volttia taittain, jossa on 2,9 kerrointa. 49,6 pistettä on Iiran paras noteeraus tässä kilpailussa. Se on edelliseltä kierrokselta, mutta nyt on kerrointa vähän vähemmän, mutta Josko sitten hyvä onnistuminen veisi sen 50 pisteen yli tässä hypyssä. No, eipä taida olla sitten tällä kertaa tässä välierässä 50 pisteen hyppy tämäkään, mutta viitoset jäävät voimaan ja 43,5 pistettä. Tasainen suoritus on Iiralla ollut, se on sanottava, mutta se hohdokkuus vielä puuttuu ja kyllä siinä välierässä nyt se sija 12 eli viimeinen sija on Iiran sijoitus. Katrina Young hyppää viimeisenä hyppynään taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Taas tekisi mieli sanoa, että pikkunätti hyppy, jossa on noita ojennusvirheitä. Veteen tulo ei ole ollenkaan hassummasta päästä, mutta ei sitten kuitenkaan sellaista hohdokkuutta, joka nostaisi pistemäärän kovin korkeaksi. 6,5 jää voimaan. Elena Riedel Venäjältä hyppää viimeisenä hyppynään täsmälleen sama hypyn kuin äsken nähtiin Youngilta. Roiskeisempi veteen tulo, mutta ojennukset ehkä vähän paremmat, tai olikin paremmat. Jos kerran Young sai 6,5, niin olisiko tässä sitten saman tasoinen hyppy vähän eri perustein. Veteen tulo on heikompi, mutta hypyn muu osa on parempaa. No ei ihan, 1,6 mahtuu joukkoon ja 2,5, mutta samaa tasoa kuin edellinen. Paola Espinosa, joka on tuon ensimmäisen epäonnistumisensa jälkeen tullut hyvin takaisin mukaan ja hänkin hyppää samaan hypyn kuin kaksi edellistä kilpailijaa. Espinosahan on selkeästi mitalisuosikki, kun loppukilpailuun tästä pääsemme. Kyllähän tämä taas piirun verran parempi on kuin edellinen hyppy. Jos siitä tuli 6,5, niin onko tässä jo 7? On 6,5 lähinnä, 1,7. No, tällä hetkellä pisteitä on sen verran, että jopa tällainen sarja saattaa sitten loppukilpailussa olla riittävä siihen, että voi olla taistelemassa mitaleistakin, mutta siihen päästään sitten aikanaan. Diaz Prieto Meksikosta, toinen meksikolainen. Espinosahan oli myös peräkkäiset hyppääjät. Sama hyppy, samankaltainen, mutta jalat eivät ole yhtä hyvässä ojennuksessa kuin kollega Paola Espinosalla. Kuutta puolta eli aavistuksen puolen pisteen verran vähemmän keskimääräisesti kuin maannaisen Espinosan edellinen hyppy. Sitten Laura Ryan. Hän hyppää taaksepäin 1,5 volttia 1,5 kierteillä ja siinä on vain 2,5 kerrointa, koska siitä lähtee 1 voltti pois ja se on helpompi, mutta voi. Silti menee yli. Silti menee Lauran hyppy yli ja siitä ei voi kovin paljon pisteitä tulla. Eihän tämä täysin epäonnistunut ole, mutta kun tuo kerroin on niin huono, niin viittä puolta ja 40 pistettä, kun on tosiaan vain 2,5 kertoiminen hyppy. Tukiet, Tracy Tukiet Malesiasta hyppää seuraavan hyppynsä ja se on myös tuo sitten taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä, jota tästä suurimmaksi osaksi on nähty. Äsken nähtiin 1 voltti vähemmän, mutta nyt taas noustaan sitten siihen 3,2 vaikeusasteiseen hyppyyn. Sehän on yhtä hyvä vähintään kuin Paola Espinosan versio tästä hypystä, kyllä. Malesialainen pienikokoinen Tukiet päättää kierroksensa oikein hyvin. Hänhän oli vasta 9 ennen tätä kierrosta. Tämä hyppy, no 6 puolta jää voimaan, en tiedä nostaako se häntä yhtään ylemmäksi sittenkään, mutta voi nostaa, ei ainakaan laske siitä 9. sijasta alaspäin, sanotaan nyt niin varovaisesti tässä vaiheessa. Felicitas Lenz, ei sekään nyt ihan niitä perussaksalaisia nimiä. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain tuttu hyppy tältä kierrokselta. No, ihan hyvältä. Siltä kuutosen tasolta sekin varmasti löytyy tuo 5,5-6 ehkä. Pikkusen on kamppailun makua tuossa keskivaiheella ojennusten kanssa. Mutta ei, kyllä sieltä 6,5 tulee, eikä 5,5-6 niin kuin epäilin, eli yli 60 pisteen. Jocelyn Burnett Australiasta hyppää saman hypyn kuin äsken näimme. Oikein hyvä hyppy Burnettiltä. Parempi kuin edellinen, ja jos siitä tuli 6,5, niin kai tästä sitten voi hyvin 7 odottaa. No kyllä sieltä 7:aakin jää, 6,5-6:takin on tarjottu. 65,6 pistettä, ja sehän on oikein hyvää Burnettille lopetukseksi. Hänen paras hyppynsä pisteitten valossa. 6. oli Burnett ennen tuota hyppyä. Ja sitten Julia Koltunova, joka on johtanut koko ajan. Ja sama hyppy häneltäkin päätöshyppynä kuin mitä on tässä nähty. Ei missään tapauksessa parasta Koltunovaa. Tuo alkuhan näyttää hyvältä. Ponnistus on hyvä ja ensimmäiset voltit ja kierteet ovat hyvät, mutta lopussa ei sitten olekaan enää ollenkaan niin nopea tuo kerän tai hypyn veteen vienti, että näin kyllä siinä tulee todella huono veteen tulo. Ja kuinka paljon sitten Julia Koltunovaa rangaistaan? Ei niin paljon kuin jotakuta muuta olisi rangaistu. Jopa 6:sia jää 2 voimaa, ja se on kyllä liikaa tuosta hypystä, kun veteen tulo. Toki me näemme sen hidastettuna, ja se on hyvin syvästi inhimillistä, että kun nimi on Julia Koltunova ja meritit ovat sellaiset kuin hänellä on, niin tuomareiden takaraivossa se jyskyttää, että sinne ei sitä 4,5 anneta, mikä tuosta hypystä olisi voitu aivan hyvin antaa. Sen hyppää klassisen kiinalaisen tekniikan mukaan tuo hypy, ja siinä olisi sentään selkeästi parempaa tekemistä kuin Koltunovalla edellä, mutta sen oli vasta 5. Eli ei tule missään tapauksessa tällä helpohkolla 2,9 kertoimisella hypyllä hätyttelemään Koltunovaa, vaikka 7 sieltä voimaan jäävätkin. Ja sitten Yuhua Xia päättää tämän kilpailun, ja hän on 2. mutta on melkein 17 pistettä jäljessä Julia Koltunovaa, eli nyt täytyisi tulla sitten 8 puolta, sanotaan niin, niin sitten voisi ajatella tämän välierän voitostaksia. No, siitä ei ihan sellaista hyppyä tule. Kakkossijansa varmaan pitää, sen verran heikosti on tämä viimeinen kierros muiltakin mennyt. Eli Julia Koltunova on voittaja, sen tietää Kasanin yleisökin, joka kiljuu ja huutaa tässä vaiheessa. Ei tälle hypylle, vaan sille, että se ei riitä Julia Koltunovan ohittamiseen. Kuutoset, 6 puolta jää voimaa ja kakkossijalle kuitenkin Xia. Ja tässähän nyt sitten vain käytännössä hypättiin siitä, että missä järjestyksessä loppukilpailuun mennään, koska välierä on käyty ja kaikki 12 pääsevät siis mukaan tuohon loppukilpailuun, jossa näemme sitten Iira Laatusenkin, joka oli alkukilpailun jälkeen 12 ja niin, tai 13, mutta kun sieltä ei sitten Sarah McGrady tullut alkukilpailusta tähän välierään, niin Iira Laatunen sinne pääsi ja 12 kun tähän tuli, niin sitten ollaan jo loppukilpailun lukumäärässä. Pieni mainoskatko ja sitten suora lähetys loppukilpailusta.